mä ehkä en saanut kaikesta eniten irti itse tästä verkostoitumisena. Elikkä päässyt tutustumaan iisalmelaisiin ja yläsavolaisiin yrityksiin. Että vaikka 6 vuotta Iisalmessakin asunut, niin ei ole tiennyt oikeasti edes iisalmelaisia yrityksiä. Se antaa sitä kautta virtaa, mutta kyllä tässä on tullut sitten ihan konkreettisia hyötytekijöitäkin. Ideoita ja vertaistukea ja aina jokaisesta illasta, mihin on päässyt mukaan, niin on tullut aina semmoinen, että ai, pitäisiköhän meilläkin ja näin.